Tuu munkaan jalkatreenille. Lonkan loitonnus ja eka sarja. Laitin tähän nyt 36 kiloa aluksi, koska mä oon käynyt parilla salilla ja nää laitteiden painot vähän vaihtelee aina. Ja tää on aika raskas. Mä en oo hetken käynyt salilla ja nyt kun mä tulin kuvaan teille ensimmäisen mikitetyn treenin, niin pitää ottaa varovasti. Lähdetään Vipan työsarjan pariin ja mä lisäsin tähän vähän painoa. Mä laitan 43 kiloa, joten let's go! Sitten lähdetään tekemään polven ojennusta, eli painottuu etureidelle. Tää on ihan yksi mun lemppareista. Mä tykkään tosi paljon tehdä semmoista just tämmöstä koukistusliikettä. Niin joo. Mulla on tässä nyt 30 kiloa luks. Lämmitellään vähän. Siitä lähdetään tekemään työsarjaa eka. Kasetti, let's go. No, mutta mä laitin tähän 30 kiloa. Ja tän mennään sillä. Tää ekosarja. Mä oon lämmitellyt jo alle. Niin. Joo. Nojaat hyvin. Lavat tuolla tiukasti kiinni. Ei mitenkään tälleen. Vaan katse seuraa sitä itse liikettä. Ja sit vähän nostaa. Ja puristus. 2, 3, 4, 5, 6. Toivottavasti olette tykännyt tästä treenistä tähän asti. Koska tää on tosiaan eka mun mikitetty treeni. Mutta joo, mä teen nyt nopeasti nämä 2 sarjaa vielä pois alta ja sit siirrytään seuraavaan liikkeeseen. Nyt me lähdetään tekemään pakarapotkua. Mitäs muutkaan. Joten let's go. Laittakaa aina kun aloitatte pakarapotkua tekemään, niin tukkijalan alle joku pikku koroke, niin saatte sitten tätä liikerataa vietyä vähän pitemmälle. Let's go. Selkä suorana. Tee pakaralla työ. Oikeesti. Tää on niin hyvä liike. Tää on yksi mun lemppareista. Ja kokeilkaa. Voin sanoa, että jos ette saa tuntumaan, niin sit on jokin vikana. Muistakaa aina, että älkää tehkö liikettä selällä ja keskikroppa täysin suorana. Ja pyritte pitämään sen, ettei sitten selkä mene mitenkään, vaan pito siellä ja pakaralla se työ tehdään. Ja tässä oli mun ensimmäinen mikitetty jalkatreeni. Toista tykkäsit ja laita testiin. Olisi kiva, jos kertoisit tonne, että jos oot testannut tätä treeniä. Ja joo. Saa kommentoida myös, että haluatteko tehdä lisää jatkossa erilaisia treenejä. Haluatteko saada jonkinlaisia tekniikkaliikevideoita. Nehän on nyt tosi tärkeitä, jos varsinkin on aloittelijoita salille, niin joo. Musta tää oli kiva tehdä, siis ihan super kiva tehdä. Että varmasti tulen tekemään näitä lisääkin. Kiitos!